Karu totuus on se, että riippumatta sun omasta seksuaalisesta suuntautumisesta, se sun kaverin tai muksun, serkun, sukulaisen, vanhemman seksuaalinen suuntautuminen ei vaikuta suhun yhtään mitenkään. Jos sun muksu tulee sulle kertomaan, että hei isi kuule, mä taidan olla homo. Sun ei tarvii reagoida siihen mitenkään. Sä voit yksinkertaisesti sanoa, että okei, hieno juttu, hanki itsellesi mies. Tai jos sun kaveri tulee sanoa sulle, että joo mä seurustelen yhden tyypin kanssa ja se on samaa sukupuolta kuin mä, niin sun ei tarvii reagoida siihen mitenkään kummallisesti. Sä voit vaan sanoa, että hei, hieno juttu, vautsi, upeeta. Toivottavasti sä oot onnellinen ton tyypin kanssa. Sen partnerin sukupuoli ei vaikuta siihen, kuinka paljon sitä partneria voi rakastaa, tai kuinka kiinnostunut siitä on, tai minkälaiset mielenkiinnon kohteet sillä on. Ainoa syy, minkä takia sä et vois hyväksyä esimerkiksi sun lapsen homoutta, on sun oma asenne. Ja jos sä et kykene hyväksymään jotakin sellaista ominaisuutta toisesta, mikä ei vaikuta sun yksityiselämään mitenkään, niin musta tuntuu, että sä tarvit terapeuttia tai psykologia. Jos se, mitä kaksi sun yksityiselämän ulkopuolista ihmistä tekee makuuhuoneessa, vaikuttaa siihen, kuinka tyytyväinen sä olet sun elämääsi tai siihen, pystytkö sä tekemään asioita normaalisti tai vaikuttaa vaikka siihen, että miten sulla menee omassa parisuhteessa, niin sitten ei ole asiat kovin hyvin. Sitten taas jotkut tykkää ottaa tämän kortin, että no kun Raamatussa sanotaan näin, tai no Koranissa sanotaan näin, jossain muussa pyhässä kirjassa sanotaan näin, niin onko teille tullut sellainen mieleen, että tämä henkilö, jolle te sanotte, että homous on väärin, koska tässä Raamatun jakeessa sanotaan näin, niin se ei välttämättä ole kristitty tai islamisti tai miksikään näitä nyt sanotaan, mitä kaikkia muita näitä nyt onkaan. Tai se ei välttämättä ajattele elämästä samalla tavalla kuin sä. Onko sulla oikeutta mennä tuomitsemaan esimerkiksi homoseksuaalia sen perusteella, että sun kirjassa sanotaan niin? Mistä sä voit tietää, kuuluuko se henkilö samaan uskonnolliseen suuntaukseen tai samaan uskontoon tai samaan kirkkoon kuin sinä? Et mistään. Sä et voi mennä sanomaan sille, että homous on väärin, koska täällä sanotaan näin. Jos sä löydät todisteita jostain, minkä takia homous on esimerkiksi terveydelle haitallista, niin sä voit mennä sanoa homolle, että joo, tiesit sä, että jos sä oot homoseksuaali, niin sulla on 97% suurempi riski saada kivessyöpä. Sit sä voit mennä sanoa sille homolle, että joo, toi on aika huono juttu. Mutta jos siitä toisen homoudesta ei ole sulle mitään haittaa, niin onko sillä oikeasti mitään väliä? Miettikää, jooko. Nyt mä kaadoin tätä housuilla, hieno juttu. Edustava lopetus. Kiitos. Toivottavasti täällä kuulee jotakin, koska täällä tuulee aika paljon. En osaa ryystää. Täällä vähän tuulee.